varmasti siinä vaiheessa, kun todetaan tämmöinen sydänvika ja muu, niin me pystytään auttamaan sitä perhettä. Me sitä lasta niinkään pystytään auttamaan, mutta se perhe on se tärkein, koska se arki muuttuu aika dramaattisesti ihmisessä. Kyllähän se varmaan ne kohtaamiset on ollut ja sitten nämä lapset. Lapset kun näkee, miten ne pystyy kasvamaan hienosti ja niistä tulee niinku ihan mainioita tarinoita tulee sitten pitkässä juoksussa. Ja totta kai synnynnäisesti sydänvikaiset lapset kuuluu tähän ja heidän perheet. Toki siihen kuuluu myöskin, jos haluaa joku muukin osallistua kannatusjäsenenä.